Pistä kiekko häkkiin, lähtee kuljettamaan ja katsotaan mikä on Granlundin ratkaisu. Nostakaa kädet ylös kotikatsomossa. Tässä on mies, joka laittaa sellaisen rankkarin pesään, että alta pois. Kerta kaikkiaan 19-vuotias Mikael Granlund on nyt sellainen pelin aivot. Hän antaa syöttöjä ja niistä jatkosyöttöistä päästään naputtamaan. Siis faktahan se, että tässä kaupungissa on vain yksi seriffi ja se on mä. Loistosyöttöjä, hieno maali! Kerta kaikkiaan hieno maali! Nokelainen pyörä läpi ja peli on 3-0 ja se oli upea näyttävä nopea hyökkäys, joka päättyi myöskin Suomen hienoon maaliin. 42-39 on peliä käyty. Katsotaan Nokelainen pyörällä Pihlström ja Pam. Peli on 3-0 Suomelle ja tällaisia maaleja, niitä on hieno katsoa. Mä oon häis, perjantaita lauantait, sä saat lampait jos sä oot jäis. Ja istut vaimonkaan himas, sen jälkeen koko loppukauden on filas. No eihän täs misis, mä oon häis, mut ei koskaan naimisis. Coachin on puku pääli ihan muista syistä, ketä laidakin on ihan päädyis. Aamu taas, ihan hirveä hedari, meen aina rajojen yli. Mulla medaali häppäiletkö koskaan coachiin näkee. Mä vedän himas etukäteen, elä määrällä ja mäkki sakkaa. Viikonloput mä oon aika matkalla. Ja auta vaan morsiis, ne ei toi hädäs. No coachi on aina nälässä. Öissä töissä, ei missään myymälöissä. Vähän jäissä, hidin pienissä häissä. Aamu asti vaikka mulla matsi, onneks meil on tatsi. Vähän jäissä, pienissä häissä. Jumalan hapusta juomista, Jumalan hapusta huomista. Mä join salmariin, tuopista ne tuo mulle rekalla kultaa Ruotsista. Turalla petoutsille pärjää eteetiin mennyt eilen märkää. Joka mestossa pimeitä bileitä, juoda rahat perintötileitä. Täällä on joka päivä juhannus, se mä oon selvä kuu. Aamunen puhallus, meiltä juodaan suoraan hankosta. Bileet pidetään vaan kerrostaloissa, 500 kuukusta illassa. Miksi silvai voi olla ilmasta? Aamun sormet kitalla kentää alueella. Sen jälkeen Salmela passaa Tuomo Ruudulle ja Tuomo lataa kiekon häkkiin. Ja Suomi johtaa ottelua 2-1. Jälleen varmaan arvaatte, mistä viihdyskonsertti johtuu. Sitten Karel Rahunek, pää on auki. Ja katsokaa herranen aika nyt tätä tilannetta, mistä se taas johtuu. En tiedä. Ja Suomessa ihmetellään, minkä takia tätä kyseistä herra numero 49 nimitellään milloin milläkin nimellä. Aivan uskomatonta touhua. Siinä seuraavat sekkipakki lasarettiin. Ja ainakin paikattavaksi. Siellä on nyt kova neuvonpito käynnissä sitten. Tämän ottelun päätuomaripari on siis Brent Reiber, Thomas Stearns. 32 sekuntia rangaistusta jäljellä ja tässä vielä kertaalee Karel Rahunek, kiekko liikkeelle ja sitten Pam. Tähän kertaa oikein päässyt yrittämään ja yllättämään Suomea, mutta nyt pääsee, koska Arjuhin riistää sieltä kiekon ja laittaa siellä ja lanaa Väänäsen keräämään tavaroitaan ja sitten kiekko menee häkkiin. Sen toimittaa sieltä maalin eteen puolustaja Kulikov ja sitten peli uudelleen käyntiin. Sieltä tulee sitten Saribov. Ja siinä nyt nukkuu aivan täydellisesti Antti Pihlström, herra paratkoon. Pihlströmin lapaan 27, Ilja Nikulin 2-0. Siellä on Tehanen jo kyselemässä tilannetta ja niin kuin näkyy, niin sieltä lyödään Teemu Lassila häkki. Niskalalle kiekko ajautui ja Niskala tuli ja tälle kun on hieno veto. Janne Niskala näyttää, että pistetään pojat tänne vain laattaa, niin minä päräytän menemään. Ja olipa mahtava laukaus Niskalalta kerta kaikkiaan. Siitä aloitusvoitto ja Janne Niskala päräyttää. Voisiko sanoa koko pienisellä komeudella. Niin että Helena vain kuuluu. Ensimmäinen maali tässä turnauksessa. 39 antaa täydetty. Ja olipa komea päivä. Jarkko Immonen jatkaa aloituksia.
Lassilan puhelimeen ja saman tien sitten seuraava tilanne jo. Keskus oli kuitenkin paikalla Teemu Lassilalla ja sieltä kuului se tuttu ääni puhelimessa. Hetkinen, yhdistän. Koravikov Venäjän aloitteena siis epäonnistui edellisessä rakkeissa. Onnistuu Aleksei Morozov joukkueen kapteeni ja katsotaan mihin hän pystyy. Lassilaa vastaan, ei pysty mihinkään, vaan Suomi vie komean voiton rankkareilla ja kentän kuningas on siellä. Hän on tällä kertaa Teemu Lassila sanan varsinaisessa merkityksessä. Kaveri lyödään häkkiin ajassa 4.37, kun Venäjä on saanut 2 nopeaa maalia ja sitten lyödään Lassila paikalle. Ja mitä tekee Lassila? Pelaa aivan hurmiossa koko ottelun siellä, torjuu Ovechkinin läpiajon, torjuu Kovaltsukin läpiajon, torjuu rankarin Kovaltsukilta, torjuu rankarin Morozovilta. Mitä vielä kansa haluaa? Mitä kansa vielä haluaa? Kansa on saanut mitä kansa on pyytänyt. Suomi nousee 2-0 takaa ajoissa vasta 2-2 tasapelin ensin ja nousee rankkarilla 3-2 voittoon.